Moikka! Tänään mä ajattelin lähestyä teitä videotervehdyksen muodossa ja toivottaa hyvät viikonloput tätä kautta. Ja Detox-viikon kunniaksi tehdään pieni detox-smoothie. Mä itse teen smoothit just sen mukaan, mikä fiilis mulla on. Aamuisin, jos tarvii energiaa ja virtaa, niin sen mukaan. Ja illalla, jos vaikka tarvii vähän rauhoittua, niin ainekset kootaan sen mukaan. Myöskin vaikuttaa hyvin paljon jääkaapin sisältö. Eli mä haluaisin, että smoothien teko on aika sellaista rentoa ja vähän niitä raaka-aineita käyttää, mitä kotoa sit saattaa löytyä. Mut kaikkeen smoothien pohjana mulla aina toimii hyvälaatuinen proteiini. Tänään mulla on riisiproteiini, koska siinä on tosi hyvä imeytyvyys ja se sopii suolistolle, ei ärsytä vatsaa. Lähdetään lisäämään sitä. Laitetaan tämmönen lusikallinen, mitä täältä. Noin. Sitten mulla oli pakkasessa pinaattia. Tää on Lidlistä ostettua luomupinaattia. Ihan loistava smoothiessa. Tuomaan vähän viileyttä siihen, jos muut aineet saattaa olla huoneenlämpöisiä. Otetaan yksi tämmönen pinaattipala. Sitten ehdottoman tärkeää on, että siinä on rasvaa. Tänään mulla on avokadoa. Tähän voisi lisätä jotain öljyä vaikka lisäksi. Mutta rasva tuo hyvää ruokaisuutta smoothie ja se on tärkeää, jos vaikka korvaa lounaan smoothilla. Sitten, koska puhutaan detox-smoothista, niin mulla on klorellaa. Voi olla vähän jännän makuinen aluksi tottuu, mutta tämän kun piilottaa smoothiin, niin se kyllä maistuu meillä ainakin myös lapsille ja kaikille perheenjäsenille. Sitten laitetaan sitruunaa. Tää tuo kivaa pirteitä makua. Puhdistaa maksaa. Vähän C-vitamiinia. Sitten meillä on aina kotona jääkaapissa marjoja, pakastemarjoja kulhossa, mistä jokainen voi sit omaa ateriaansa laittaa oman annoksensa. Musta se madaltaa kynnystä käyttää näitä silloin, kun on valmiiksi sulatettuna. Ei tarvitse alkaa miettiä, että miten sulattaa, haluatko käyttää mikroa, ei välttämättä. Ja melaniin käyttö on lisääntynyt huimasti. Mut sitten laitetaan nesteeksi tällaista ihanaa täyspunajuurimehua, mikä auttaa muun muassa verenpaineeseen, jos sulla on korkea. Puhdistaa maksaa. Ja tässä on vähän sellaista makeutta, mikä sitten antaa aika kivan maun tähän smoothieen. Jos ei halua ihan kaikkea laittaa sitä mehua, niin voi laittaa vaikka jatkaa sit vedellä. Sitä mä teen useasti. No sit mulla on minttua. Sattumoisin. Mä käytän korianteria, basilikaa, minttua, ihan mitä örttejä sattuu ole kotoa. Tai sit jos ei ole, niin ei se haittaa, mutta hyvä tulee ilmankin. Alright. Sitten vähän kannen hetkinen. Ja laitetaan kone käyntiin. Tulee pieni ääni. Siinä on ihana punainen detox-smoothie sulle viikonlopulle. Ihanaa perjantaita, ihanaa vappuviikonloppua ja aurinkoista päivää. Moikka!